läpeensä valaistussa ja lämmitetyssä kaupungissa on mahdollista tuntea ainoastaan tympeää kaipauksen kaltaista nälkää ja etäistä nostalgian janoa, kun lukee pohjoisten metsien, saarnien, avupuiden ja lehmusten tuottamasta äärettömyyden kokemuksesta. Lehtien kahinan jumalallisesta musiikista, rungoista, jotka maahan juurtuneina nousevat pilarien tavoin kohti taivasta, haarautuvat, taittuvat, leviävät lehtikatokseksi, jonka reikien lomitse tuonpuoleinen valo tunkeutuu kuten mustan samettikankaan täyttämän taivaan reiistä. Tuo tunne on etääntynyt mittaamattoman kauas. Siihen voi suhtautua kenties enää vain ironisesti tai sentimentaalisesti. Ja ehkäpä nämä kaksi ovat nekin loppujen lopuksi yksi ja sama. Katse juurtuneena huomisesta kurottuviin vuorovesiin. Törmään liikenteen jakajalla sanomisen vaikeuteen. Kellot seisahtuvat valtaväylällä ja puhuminen muuttuu itselleen puhumiseksi. Tapahtuminen asettuu tapahtumisen virtaan, yhtyen reittikarttojen värikkäisiin oksistoihin, omenatarhojen huomisiin luurankoihin sekä himmeneviin tasoristeyksiin. Rannalle kivettyneet liikennemerkit osoittavat kohti venesataman torkkuvaa levottomuutta, ylikulkusillan huojuvaa päiväunta. Täällä keskeneräisyyden tunnusmerkit helmeilevät valtateiden diskanttivirroissa. Muodonmuutosten jälkiheijastukset poukkoilevat pitkin ostoskeskuksen sarveiskalvoa. Tuhatvuotiskaudet alkavat ja päättyvät mattolaiturin nokkaan, alkaakseen taas keinonurmen keskeltä uudestaan. Sanomisen vaikeus kaivaa kivisen aukean keskelle havahtumisen lammikon. Kiipeilytelineistä roikkuu raskasmetallihedelmiä, joiden päältä tähystäen voi erottaa historiattomassa horisontissa norsunluutornin. Siellä havainnosta tulee havainnon varjo. Lausumisen tarkkuudesta saadaan lausuntoja, satamista asuintaloja, katuruudukkojen ratamoista ruosteisia kiskonauloja, rautaisista karpaloista kanervien aavemaisia varjoja. Asumuksista asuntoja, sanoista sanontoja, aukeamista aukioita, puristuksista puristeita, saarista laaja saloja. Perustuksista perusteita, lupauksista lupia, puolikaaria soikiota, tasajänteisiä kromisia kuulia, kerroksia kohti nousevia nuolia. Sivukirjastojen paperisia seiniä, tornitalojen lahkeiden lomassa mielikuvituksen betonikansi kasvattaa kastepisaroita ja nokisia heiniä. Kallioimarteet ja kanervat värisevät tavaraliikenteen välisoiton tahtiin. Katse painuneena huomispäivän vuorovesiin, sanomisen vaikeus kantaa vaihtolavoilta haalittua elämäänsä kohti erätorin laitaa, josta on nähtävissä hutera lintutorni, josta on nähtävissä ylitse tulviva vesitorni, josta on nähtävissä nostokurjen keltainen ranka ja nostokurkeen takertunut elämän lanka. Me seisomme liikenteen jakajalla. Täytemaalle kallioleikkauksiin ja notkelmiin kohoaa suhdannepainaumia, pääoman kerrostamia kivikeskustoja,
metallisten laitamaiden, ruutupaperierämaiden, ristisanametsikkojen halki vaeltaa tuotantotoiminnan graniittisia virtoja. Niin. Minä seisoin liikenteen jakajalla, katse kiinni huomispäivän suistoalueissa. Näin kaistaviivojen yllä kulkevat karjalaumat. Lammasten askelijäljet painuivat kuulokuvan kankaille, kun paimenen punatiilinen huilu oli lakannut savuamasta rakennustyömaan laidalla. Näin keskipenkillä istuvan sosiaalidemokratian verettömän haamun ja sen takana antroposentrismin hymyilevän luurangon. Konservatiivien sulkasatoiset poikaset yskivät vanadiini taivaalla, kun kaivoin liberalismin nielusta pienessä märässä mytyssä esiin talviunen pelon. Kaupunkisuunnittelun kellarissa istui Alvar Aallon muumio polttaen lasista piippua. Näin Eliel Saarisen harmaantuvan haamun vaeltavan hitsausliekkien loimussa käpristyvien marmorilaattojen keskellä. Modernismin kalvaat ambulanssit kiersivät keskeneräisiä kehäteitä kyljissään huokeasta kevytmetallista valmistetut viikatteet. Nuhaiset sosiologit valmistelivat lauttarannassa viimeistä puheenvuoroaan samalla kun jälkihumanistisen taidemaailman kiiltomuovinen vasikka lauloi pilvipalvelun keskoskaapissa epäorgaanista kenttäteoriaansa. Startup-yritysten purjosorbeteista päihtyneet kirjanpitäjät kahlesivat halki kaupungin teatterin hylättyjen lavastepinojen ryteikön. Liberaalien hautausmaiden savunhajuiset pastorit paalsivat kellokortit käsissään kohti pohjoismaiden suurinta soitinliikettä. Ja kaukana fraktaalikaupungin osissa marokkalaiset sarjakuvataiteilijat taivastelivat päin asemarakennuksen humalaköynnöksillä peitettyä ulkoseinää. Pyöräkaistoilla ulvovat vastarintaliikkeen harvahampaiset kulkukoirat saivat vastaansa kirjavan meskaliinin tuoksuisen elefantin. Ja minä näin, kuinka yhteiskuntakerrosten hiljalleen kupliva selluloosakeitos paksuntui epäsymmetrisesti värjääntyneeksi lain tauluksi, jolle kaivertuvaa peilikuvakirjoitusta en kyennyt tulkitsemaan. Näin kuinka kaupunki upposi syvän siniseen hiilihappojäähän ja taittui tuhansiksi 7 asteen paraboolisiksi käyriksi, jotka käpertyivät hiljaisesti hengittävän peruskallion ympärille sähkömagneettista säteilyä syttyväksi palloksi, syöksyäkseen kohta historiallisen dialektiikan shakkiruudullisen maiseman halki ylös, kohti kukkivan metsämaiseman sateista sydäntä. Näin suoran sisässä kehän ja kehän kyljessä suoran.